muodostuu vähän erilaisista työskentely- ja toimintatavoista, joista osa on varmaan oppilaille jo tuttuja, mutta sitten siellä on varmaan jotakin semmoista, mitä he ei ole vielä kokeillut. Ja tavallaan näiden eri työskentelymuotojen kautta he saa just pohtia tätä omaa oppimistaan, kuinka he saavuttaa oppimista ja sitten taas toisaalta kuinka tukea niin kuin muiden niin oppimista luokasta. Niin kuin on puhuttu siitä, että jokainen on tietyllä tavalla vastuussa omasta oppimisestaan, mutta myöskin muiden oppimisesta. Niinpä. Kiva. Ja mä ajattelen, että siinä tulee just taas, mistä mainitsit niistä laaja-alaisen osaamisen taidoista, niin tämä vuorovaikutus, että ikään kuin myös se oppiminen on. Niin, että se työskentely on työskentely sitä yhteistoiminnallista, oikein kyllä. Kiva. Mitä työtapoja sulla siinä on? No siellä on tämmöinen parityöskentely ensin, että parin kanssa pohditaan juuri näitä, että miten on saavuttanut itse oppimista ja sitten kuinka se oppiminen näkyy käytännössä, että mistä tiedät, että olet oppinut. Jäävuoren näkyvä osa on se näkyvä oppiminen. Eli sellaisia asioita, jotka kertoo, että sä oot oppinut jonkun asian. Ja sitten tänne pinnan alle tulee sellaisia asioita, jotka johtaa siihen oppimiseen. Eli sitten sä saat pohtia asioita, joita täytyy tehdä, että sä saavutat oppimista. Ja nyt tää tehdään pareittain ja voitaisiin tehdä. Ja sitten kun se on valmis, niin voitte käydä viemässä sen tuonne jäävuoren huipulle tänne yläosaan. Ja sitten vähän vaihdetaan toimintatapaa tämän parityöskentelyn jälkeen ja siirrytään luokan takaosaan piiriin. Just. Puhepiiri. Puhepiiri. Puhepiiri on tuttu. Onko sulla puhepehmo? No siellä luokasta taisi olla siellä joku otetaan hahmo. Joku. Joo. Kun sulla on rotta, niin sulla on puheenvuoro. Ja silloin kun on puheenvuoro, niin mikä se on muiden virka? Neljä. Kuunnella. Tosi tärkeä pointti. Eli nyt. Ja sitten otetaan vielä piirissä, mutta tämä on nyt sitten uutta, tämmöinen paripiiri. Joo. Eli he sitten niinku siirtyy piireissä parin kanssa vastakkain ja siinä sitten minuutin ajan molemmat saa kertoa. Siinä tulee sitten vähän pohditaan, he saa muistella jotakin koetta ja kuinka he on siihen valmistautunut. Saatte aloittaa. No ehkä se voidaan se viimeinen. Kerro vähän siitä, kuin työlästä se on ollut. Ylipäätään harjoittelu. Ja tuntien suunnittelu. No kyllä se täytyy myöntää, että on se aika työlästä. Ja se on työlästä ehkä sen takia, että siinä niin kuin on itse se työ ja sitten ehkä kokemus siitä, että semmoinen jännitys, että meneeköhän tämä niin kuin ihan niin kuin käsikirjoituksen mukaan. Kuitenkin niiden täytyy olla aika tarkkojakin niiden tuntisuunnitelmia, että onhan se työlästä. Mutta sekin niin kuin onneksi rutinoituu sitten ja siihen alkaa löytää sitä semmoista niin kuin omaa tapaansa myös hahmottaa sitä oppituntia ja sitä, miten se rakentuu. Pitikin sanoa siitä, että tämä työ vie 24 tuntia vuorokaudessa, jos sen antaa viedä. Ja sitten mä aina sanon opiskelijoille, että on hirveän tärkeää, että tätä työtä tehdään ja tekee sillä tavalla korkealla moraalilla, että itse niin kuin arvostaa tätä ammattia niin paljon, että pyrkii tekemään sen mahdollisimman hyvin ja mahdollisimman opetussuunnitelman mukaisesti.